naimisissa oleva mies pettää ja kaikki on silleen, että se ei varmaan saanut tarpeeksi kotona. Todennäköisesti, mutta elämä ei ole niin kuin lyhyet pätkät Pornhubissa. Tilanne. 2 lasta ja farmariauto. Ja yhtäkkiä kuvaan astuu Heidi 28V, nimi muutettu. Ehkä, ainakin enimmäkseen. Heidi ilmestyy paikalle niin kuin Iltalehden iltatyttö. Vähän mauttomasti, mutta paljastavasti salitrikoihin pukeutuneena. Ja se nauraa. Voi hyvän tähän se nauraa. Se nauraa sun jutuille, mille sun vaimo ei ole nauranut sitten vuoden 2014. Ja yhtäkkiä sä oot taas se tyyppi, joka sä olit ennen vastuuta. Hauska, kevyt ja vapaa. Ja Heidi katsoo sua niin kuin sä olisit edelleen 25. Vaikka todellisuudessa sä etsit autosta lasten kenkiä ja hermoja samaan aikaan. Mut tiedätkö mitä Heidi ei näe? Se ei näe sun arkea. Se ei näe iltoja, kun sä tuut kotiin ja sä oot väsynyt ja ärtynyt. Ja unohtanut, että oma vaimokin voisi olla kiinnostunut, jos sä kohtelisit häntä muuna kuin perheenäitinä. Heidi näkee vaan trailerin. Se ei näe koko elokuvaa. Ja sä et näe Heidin traumaa, koska se kätkee ne hyvin sen viekoittelevan hymyn taakse. Ja vakuuttaa sulle, että kukaan ei ole kohdellut häntä ikinä näin hyvin. Ja sä oot silleen, wow! Rakas ystävä, se ei ole kohteliaisuus. Se on varoitusmerkki. Sä ajattelet, että sä pelastat hänet, mutta todellisuudessa sä vaan liityt jonoon. Ja sitten tulee se klassinen selitys. Se vaan tapahtui. Ei, anteeksi herra, mutta se ei tapahtunut. Sä varasit ajan ja paikan ja selityksen etukäteen. Jos sä laittaisit saman verran efforttia oman vaimon deittailemiseen, niin sulla ei edes olisi aikaa katsoa muita. Kun sun janonen puoliso ei päästäisi sua pois makuuhuoneesta tai keittiöstä tai... No, sä tiedät mitä mä tarkoitan. Ja se 3. osapuoli, ei se rikkonut sun avioliittoa. Se oli vaan väärässä paikassa, kun sä päätit olla väärä ihminen. Ja ironista kyllä, se sama mies, joka sanoo, että haluaa rauhaa elämään, on onnistunut rakentamaan itselleen tilanteen, missä väärällä hetkellä tullut notifikaatio kaataa koko elämän. Mutta ihan oikeasti, hetki vakavuutta. Pettäminen ei ole mikään mysteeri. Se ei ole kemiaa tai kohtalo tai vahinko. Se on valinta. Se tuntuu palavalta rakkaudelta, koska se on jännittävää, mutta jännitys ei ole rakkautta. Pettäminen näyttää vaaralliselta seikkailulta, mutta sen mukana tulee lasku. Ja kun se lasku tulee, Heidi ei ole sitä maksamassa sun kanssa. Se on lähtenyt traumojensa kanssa balille etsimään itseään sun rahoilla. Ja nyt sä asut yksin vuokrakaksiossa, mihin sä yrität saada sun lapset mahtumaan vuoroviikoin.